Kiviharju. 9-0. Rasilainen. 10-0. Ja Arto Pasurille kunniaa. Pesät täynnä 15-vuotias peruskoululainen Perttu Ruuska. Kyllä. Ja lyö juoksun! Lyö merkistä pallon väliin ja Vimpeli johtaa 2-0. Ja Satu Tarina on kyllä kasvamassa omalla tavallaan tästä 15-vuotiaasta pesäpalloilijasta. Unelmalyönti. Haastolyönti tulee. Sen tietää myöskin Vimpeli. Ja tässä on mahdollisuus kotijoukkueen kuitata toinen ristitä. Heimonen nostaa tolpan. Piiponniemi laiton lyönti! Yleisö nousee seisomaan. Vimpelen yhden palon päässä Suomen mestaruudesta. Mäkelä on purkamassa. Mäkelä on noussut jälleen suureen rooliin. Kun tärkeät pelit ovat esillä ja Vimpeli on siirtymässä johtoon. Jussi Kerro Horrosen heitto pompun kautta ei riitä. Ja jälleen kerran kuinka ollakaan pallo pistetään väliin. Teemu Isoketo on juoksutuoja. Kyllä jälleen jatkuu nämä hienot lyönnit tonne. Eka kertaa kakkospuolelle. Hartikainen näpittää Lenmark! Katsomista asennosta lähtee heitto. 358 ottelua nimenomaan runkosarjassa Vimpelin vedon superpesismiehistössä. Ja jälleen pallo väli, nyt on Piiponiemen paikka polttaa. Heitto tulee kotipesän, juoksu samanlaisella lyönnillä. 15-vuotias Ruiska painaa tilanteen 4-1 ja Satu Tarina historian kirjoihin saa jatkoa edelleen. Jännäksi menee, huonot lähdöt, siinä on mestaruuden